Hienoa, hei. Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tähän webinaariin. Ja meillähän on tänään aiheena kaikkia aina kovasti kiinnostava ja tunteitakin herättävä muutosvastarinta. Ja se jo pelkkänä sananakin herättää usein niin vahvoja tunteita, että mä oon kuullut, että joissain organisaatioissa jopa on vähän niin kuin kielletty käyttämästä tätä sanaa. Mutta me muutosjohtamisen ammattilaiset ei kuitenkaan sitä sanaa kavahdeta, ja tänään on tarkoitus puhua siitä, että miten niin kuin uudenlainen asennoituminen tähän muutosvastarintaan auttaa muutoksia jopa onnistumaan paremmin. Ja mun nimi on Teppo Kolehmainen, olen täällä Change Partnersilla, toimin partnerina, toimitusjohtajana, ja mun kanssa tänään täällä on Riikka Jakovuori. Haluatko sanoa muutaman sanan myöskin? Moi vaan kaikille, erinomaista huomenta ja kiva nähdä näin moninaisesti teitä täällä tänään. Tosiaan todella mielenkiintoisen aiheen äärellä mennään ja oma tausta tuleekin myös tämän tiimoilta, eli paljon on saanut tehdä töitä sitten aiheen tiimoilta esihenkilöiden johtajien kanssa, jotka monesti on niitä henkilöitä, joiden kanssa sitten tätä aihetta käsitellään ja heille myöskin apua tarjoillaan, mutta mahtavaa olla täällä tänään teidän kanssa. Ja meidän lisäksi myös Päivi Patala täällä sitten varmistaa, että meillä kaikki toimii myös teknisesti ja päästää porukan sisään ja kaikkea muuta todella tärkeää. Mutta eiköhän me sitten ruveta tähän aiheeseen, tai oikeastaan ennen kuin mennään aiheeseen, mä sanon niille, jotka ei ehkä meitä niin hyvin tunne, niin muutaman sanan. Change Partners on johtamiseen erikoistunut, sanotaanko, ehkä konsulttitalo on oikea sana, ja toimitaan Suomessa ja Baltian maissa. Me ollaan ProSign, eli muutosjohtamisen kansainvälisen ykkösen globaali paikallinen affiliate tällä alueella, ja meidän missiona on parantaa organisaatioiden muutoskyvykkyyttä ja saada heitä onnistumaan niissä muutosprojekteissa mahdollisimman hyvin, eli saavuttamaan niiden ROIn. Ja ProSignsta muutama sana niille, jotka ei ehkä tunne USAsta lähtöisin oleva, mutta globaalisti toimiva alun perin ihan tutkimusyritys, joka on täysin erikoistunut vain tähän muutosjohtamiseen ja sitten tämän tutkimustiedon pohjalta kehittänyt mallit ja työkalut siihen, että miten muutosjohtamista tehdään systemaattisesti ja tavoitteellisesti ja tuloksellisesti. Ja tuossa vilautan muutamia meidän asiakasyrityksiä, ketkä täällä Suomessa ProSign systematiikkaa hyödyntää. Mutta en juutu siihen sen enempää, mutta haluaisin itse asiassa teiltä osallistujilta myös kuulla, että missä tehtävissä te olette. Ja tuossa on menti.com, menette siihen osoitteeseen joko sillä teidän tietokoneella tai sitten älypuhelimella, ja voitte käydä sieltä sitten näppäämässä tuon numerosarjan sinne ja pääsette vastaamaan. Ihan kiva tietää vaan, että missä tehtävissä toimivia ihmisiä täällä on. Meillä on ehkä aika rajallinen valikoima tuossa vaihtoehtoja, mutta useimmiten ne ehkä osuu meistä kiinnostuneet ihmiset suunnilleen näihin lokeroihin. No niin, kiva, aletaan nähdä sieltä, että ketä on paikalla. Hyvää muutosjohtamisen ammattilaisia ja projektijohtamisen osaajia on, konsultteja toki aina, meidän kollegoita. Joo. No, mukavaa nähdä. Joo, ja niin kuin muutosjohtamisen ammattilaiset on tietysti meille
lähellä oleva porukka ja se on myös semmoinen ikään kuin osaamisalue, jota me toivotaan, että Suomessa se lukumääräisesti koko ajan kasvaisi ja niin se myös tekee, eli niin kuin täysverisiä ammattilaisia on yhä enemmän ja enemmän Suomessakin ja olen kuitenkin huomannut, että kansainvälisesti me tullaan vähän jälkijunassa tässä asiassa, eli tämähän on tosi kasvava osaamisalue ja enemmän meitä ammattilaisia sitten täällä on, mikä meitä tietysti suuresti ilahduttaa. Hei, kiitos kun jaoitte vähän, että nähtiin, ketä täällä on paikalla. Hei, mennään meidän agendaan. Eli ensinnäkin me puhutaan pikkusen siitä, että mitä muutosvastarinta ylipäänsä on, että me puhutaan samasta asiasta tänään. Katsotaan vähän tuonne tutkimusdataan myöskin, että mistä se useimmiten se muutosvastarinta tulee, mitä on niitä yleisimpiä syitä. Haluan myös ehkä teiltä kuulla siihen liittyen. Puhutaan siitä, miltä muutosvastarinta näyttää, mistä me tiedetään ja tunnistetaan, että sitä ylipäänsä on. Ja sitten tietysti kaikkia kiinnostaa se, että no miten me sitä muutosvastarintaa parhaiten käsitellään niin, että se on, ei ole enää meille kirosana, vaan enemmänkin suhtaudumme uudella tavalla myönteisesti siihen ja hyödynnämme jopa sitä muutoksen onnistumisen suhteen. Kerron vielä sen, että me voitaisiin tehdä sillä lailla, että kun teille tulee tässä vauhdissa kysymyksiä mieleen, niin laittakaa niitä chattiin, mutta luultavimmin otetaan vasta siellä niin kuin loppupäässä ne kysymykset ja keskustelut sitten, mutta vauhdissa voi toki sinne myös niitä chattiin sitten laittaa, niin ruvetaan sieltä sitten niitä purkamaan. Mutta hei, aloitetaan sillä, että mitä muutosvastarinta ylipäänsä on. Ja ennen kuin me voidaan määritellä tai ymmärtää muutosvastarintaan, haluan myös määritellä, mitä muutosjohtaminen on. Me puhutaan myös siinä samasta asiasta. Ja mä tuon teille itse asiassa muutamankin määritelmän, joista tämä ensimmäinen on kuitenkin ehkä meille se kaikkein tärkein, koska tämä kertoo siitä, että mitä ihan oikeasti muutosjohtamisessa tehdään. Eli silloin, kun meillä on projekti tai muutoshanke tai muutos ylipäänsä, niin muutosjohtaminen on siis muutoksen inhimillisen puolen johtamista systemaattisesti, mikä tarkoittaa, että meillä on siihen prosessi ja työkalut, ja niin, että muutoshanke saavuttaa sille asetetut tavoitteet. Se organisaatio saa todella ne hyödyt siitä muutoksesta. Eli muutoksen ihmispuolen johtamista systemaattisesti niin, että hyödyt toteutuu. Sitä on muutosjohtaminen. On toki ihan oikein määritellä se myös johtamiskompetenssina, joka mahdollistaa sen muutoksen läpiviennin, ja sitten se on tietysti koko organisaation strategista kyvykkyyttä, jolla organisaatiosta tulee ketterämpi. Ja niin kuin sanoin, niin meidän missiona on sinänsä parantaa organisaatioiden muutoskyvykkyyttä, tehdä niistä ketterämpiä muutoksissa. Mutta joo, nämä on niin kuin muutamat määritelmät muutosjohtamiselle ja pidän vasemmalla olevaa niin kuin erityisen aktiivisena ja sikäli tärkeänä määritelmänä. Mutta vielä, jotta me ymmärretään, mitä se muutoksen inhimillinen puoli on, niin näytän myös kuvan, joka auttaa sitä ehkä vähän hahmottamaan. Eli ensinnäkin muutos on kolmivaiheinen prosessi, sille on aina syynsä, ja se kolmivaiheinen prosessi on siis liikettä nykytilasta muutosvaiheen kautta siihen tavoitetilaan. Mutta me voidaan tarkastella tätä prosessia kahdesta suunnasta. Sillä muutoksella on tekninen puoli, eli se muutos pitää suunnitella ja toteuttaa, ja se tavallaan se niin sanotusti tekninen sisältö, ei välttämättä mitään teknologista, mutta kuitenkin, että mitä se muutos pitää sisällään ja ne työkalut mahdollisesti ja sanotukset, mitä myyjien pitää jatkossa sanoa ja niin päin pois. Eli miten se määritellään se, mikä se muutos on, niin se on sitä teknistä puolta. Ja sitten meillä on se inhimillinen puoli, ihmispuoli, jossa meidän tavoitteena on saada ne ihmiset, ne kohderyhmät hyväksyyn, omaksuu ja ottaa ne asiat käyttöön. Nämä molemmat puolet tarvitaan, jotta voidaan onnistua. Ja inhimillinen puoli on sitä muutosjohtamista, tekninen puoli projektijohtamisen osaamisaluetta. Eli tällä vaan halusin vielä paaluttaa, että mitä me tarkoitetaan, kun me puhutaan muutoksen inhimillisestä puolesta. Mutta joo, mennään siihen muutosvastarintaan. Vastarinta, jos katsoo sanakirjasta, niin se on substantiivi, joka sanoo
kertoo, että se on siis vastustus, vastaanpano ja jotakin esimerkkejä sanankäytöstä on tuossa niin lueteltu, että hei, kova, kiivas, sitkeä vastarinta, herättää vastarintaa, nousta, asettua, ryhtyä vastarintaan. Mutta kyse on siis siitä, että vastarinta tarkoittaa tämmöistä, että jollain tavalla pannaan vastaan siihen asiaan. Ja tämähän on tietyllä tavalla, voisi sanoa, että lähtökohtaisesti tiettyä negatiivisuutta sisältävä sana, koska se on niin kuin vastainen. Mutta me pyritään tänään muuttamaan asennoitumistamme siihen, että me puhutaan siitä enemmänkin myönteiseen sävyyn, tai sanotaan, että se on luonnollinen ja välttämätön asia, joten miksi väistellä sitä. Ja enemmänkin haluaisin, että ruvetaan ajattelemaan, että hei, muutosvastarinta, että kuinka mahtavaa onkaan, sitten kun me saadaan se muutosvastarinta käännettyä siihen myötätuuleksi ja ihmiset mukaan sille matkalle. Eli me ainakin, niin kuin, jotka muutosjohtamista tehdään, niin meidän pitäisi tähän sanaan suhtautua hyvin eri tavalla. Niin eikö se ole, Teppo, vähän niin kuin mahdollisuus? Täsmälleen että kun se näin. selätetään, niin sitten se tarjoilee aika monia hienoja asioita. Kyllä. Näin voisi hyvinkin sanoa. Jep. Joo, no siitä muutosvastarinnasta voisi sanoa, että ensinnäkin tämmöinen niin kuin neurotieteet ja tutkimus ylipäänsä niin kertoo meille jo aika paljon sitä, että se on hyvin luonnollinen asia. Se on täysin luonnollinen reaktio muutokseen ja se tulee itse asiassa tuolta meidän niin kuin liskoaivoista, että me ei vaikka hyökätä mielellämme niin kuin astuta pimeään tai että me näemme uudenlaisen sienen maassa ja popsitaan se saman tien siitä, että hei, kiva juttu, että tässä on tämmöinen uusi juttu. Eli se on tietysti mahdollistanut meidän ihmisten niin kuin evolutiivisen säilymisen, että me ollaan varovaisia uuden edessä, ollaan vähän, että hei, että eipäs hyökätä suoraan niin kuin kimppuun, vaan ollaan varovaisia. Eli me enemmänkin sanotaan, että oikein käsiteltynä se muutosvastarinta on enemmänkin mahdollisuus rakentaa ja parantaa muutoksen lopputuloksia. Mutta se on niin luonnollinen reaktio muutokseen, että sitä tulee aina. Eli ei pidä myllättyä siitä, pitää ennakoida, pitää valmistautua siihen ja pitää ottaa huomioon se, että se näyttäytyy hyvin eri tavoin. Riippuen siitä muutoksesta, riippuen siitä henkilöstä ja kohta me puhutaankin tästä asiasta sitten lisää. Mutta tämä on hyvin luonnollinen asia, eli siihen on vain syytä varautua ja ottaa ikään kuin paras mahdollinen irti siitä, koska itse asiassa se parantaa sitten onnistumista, kun me se pystytään huomioimaan ja käsittelemään. Mutta jos me ei sitä tehdä, että me ei oteta tätä asiaa huomioon, ei ennakoida, ei valmistauduta, ei käsitellä sitä, niin tässä on muutamia riskejä ja tuloksia ihan taas kerran tuolta tutkimuksesta katsottuna, niin tässä on tyypillisiä ongelmia, mitä tulee siitä, että me jätetään muutosvastarinta huomiotta enää. Eli varsin niin kuin vakavia seurauksia sillä on. Eli tähän on syytä todellakin meidän muutosjohtamisen ammattilaisten niin ottaa tämä asia vakavasti. Itse asiassa yksi pahimpia, tyypillisimpiä virheitä onkin se, että jätetään se muutosvastarinta huomiotta, ajatellaan, että aika hoitaa sen ja näin ei tietenkään tapahdu, vaan päinvastoin se yleensä pahenee. No joo, mennään sitten katsomaan niitä yleisimpiä syitä, mistä se muutosvastarinta tulee. Ja sanoin tuossa jo aikaisemmin, että ProSci on pohjimmiltaan tutkimusyhtiö, joten ehkä muutama sana siitä, mistä tämä tieto myöskin tulee, mitä me sitten hyödynnetään tässä. Ja tämä on siis maailman kattavin kanta muutosjohtamistietoa, eli ProSci on tehnyt yli 25 vuotta jo tämmöistä pitkittäistutkimusta muutosjohtamisesta. Tuossa on vähän lueteltuna näitä erilaisia tutkimusteemoja, joihin on sitten paneuduttu vielä erityisesti, mutta tämä on tämmöinen best practice-tutkimusta nimenomaan, eli kysytään niiltä, jotka
muutosjohtamista, muutoksia, projekteja, on ollut niissä mukana tekemässä ja että mikä toimii, mikä ei ja niin päin pois. Eli hyvin tämmöistä käytännönläheistä tietoa ja tietysti yksi tutkimusala, jota on erityisesti tutkittu, on juuri tämä muutosvastarinta ja sen käsittely. Eli tästä on meillä paljon tietoa käytettävissä. No jos me vähän paneudutaan tuohon, että mistä se muutosvastarinta yleisimmin tulee, eli yleisimpiä syitä, niin työntekijöiden muutosvastarinnalle löytyy tyypillisimmät syyt tästä listasta. Ensinnäkin se, että ei ylipäänsä olla edes tietoisia siitä, että miksi tämä muutos tarvitaan. Sitten omaan rooliin kohdistuvat muutokset aiheuttaa monesti muutosvastarintaa, että se tuntuu hyvin epämukavalta, kun oma rooli muuttuu. Sitten on erilaisia pelkoja. No tietysti ykkösenä useimmiten on se, että onko minulla enää työpaikkaa, pelko työpaikan menettämisestä, tai sitten pelko siitä pärjäänkö, tai pelko siitä, että no sanotaan vaikka, että kun mun titteli muuttuu, niin mitä mun naapurit siitä ajattelee. No sitten on neljäntenä tuossa listalla se, että ei koeta saavamme niin kuin johdolta ja esihenkilöiltä tukea tai että meillä on luottamuspula siihen suuntaan niillä työntekijöillä. Ja viidentenä vielä listalla se, että tulee tunne siitä, että minua ei ole huomioitu, mutta sivuutetaan, en ole aktiivinen osallistuja tässä muutoksessa, mulle vaan kaadetaan tämä muutos niskaan. Tässä on myös esihenkilöiden tai sanotaan keskijohtoesihenkilöt niin yleisimpiä syitä. Siellä nousee itse asiassa yleisimmäksi se organisaatiokulttuuriset asiat, eli jollain tavalla kulttuurissa asioita, jotka aiheuttaa sen, että mä en halua tähän muutokseen lähteä mukaan. Voi olla vaikka sitä, että ei ole ylipäänsä organisaatiossa totuttu muutoksiin tai jotain muita esteitä tulee sieltä kulttuurista. No, sitten täältä löytyy se sama tietoisuuden puute, en ole tietoinen siitä, miksi tämä muutos tehdään tai en muuten tiedä siitä tarpeeksi. Muutoksen ei kaiken kaikkiaan esihenkilö tai päällikkö ei usko. Sitten tärkeää on myös se, että projektin tavoitteet tai ne omat kannusteet ei ole linjassa siis keskenään, jolloin tietysti tulee vastarintaa, että hei, mun bonarit tai mun urasuunnitelmat menee pieleen tämän muutoksen vuoksi, niin vastustan sen takia tätä muutosta. 5. on mielenkiintoinen. Koen, että en pysty viemään tätä muutosta omalle tiimille, niin en pysty johtamaan tätä muutosta itse, joten vastustan. Eli mulla ei ole itseluottamusta tämän muutoksen inhimillisen puolen johtamisessa oman tiimin suhteen. Mutta kaiken kaikkiaan voisi todeta, että tutkimus myös kertoo, että tosi suuri osa muutosvastarinnasta on vältettävissä, kun toimitaan oikein, tehdään muutosjohtamista alusta pitäen. Eli jopa puolet on vältettävissä muutosvastarinnasta, kun toimitaan hyvin. Kun sitten mietitään sitä, että tuossa oli noita yleisimpiä syitä ja itse asiassa onkin tärkeää hahmottaa, että mikä se juurisyy sille muutosvastarinnalle on. Ja kun me lähdetään niitä penkomaan, niin siellä on itse asiassa 2 tärkeää kontekstia, jotka meidän pitää ymmärtää. Ensinnäkin henkilökohtainen konteksti, joka helposti meiltä unohtuu, että ne niin kuin se henkilökohtainen ja se perhetilanne, eli ne niin sanotut kotiasiat, niin sillä on iso vaikutus siihen, että miten henkilö suhtautuu siihen muutokseen. Sitten siellä on tietysti ammatillinen historia, urasuunnitelmat ja se, että kuinka paljon tämä muutos henkilökohtaisesti juuri minuun vaikuttaa. Niin nämä on tärkeitä tekijöitä. Ja sitten on se organisaatiokonteksti, sen organisaation muutoshistoria, miten ne aiemmat muutokset on mennyt, luotanko johtoon ja niin edelleen. Sitten sieltä tulee ne arvot ja kulttuuri, josta tuossa todettiin, että se on esihenkilöiden ja keskijohdon tärkein tai yleisin muutosvastarinnan lähde, niin löytyy sieltä. Ja sitten myös se, että hei, miten paljon muutosta on meillä täällä organisaatiossa samanaikaisesti meneillään ja onko meillä ja
kapasiteettia viedä sitä oikeasti eteenpäin. Nämä on niin kuin tärkeitä tekijöitä, jotka pitäisi aina ottaa huomioon, että kun lähdetään sitä juurisyytä sieltä kaivelemaan sille muutosvastarinnalle. No, myös sitten kun me lähdetään sitä muutosta tekemään, niin muutamia kerättiin tähän tyypillisiä kommentteja, mitä saattaa kuulla, kun sitä muutosta tehdään. Ja kun me ajatellaan, että nyt palataan siihen tekniseen puoleen, niin totta kai on yleistä se, että on muutosvastarintaa siihen itse tekniseen ratkaisuun tai muutoksen niin kuin ikään kuin sisältöön liittyen, että se ratkaisu ei ole oikein. Ja varmaan usein kuullaan se, että hei, näin suunniteltuna tämä muutos ei tule toimimaan ja niin kuin tuottamaan meille niitä tuloksia. Mutta monesti tämä saattaa olla myös niin kuin tämä lausahdus, ilmaisu siitä, että ylipäänsä en pidä tästä muutoksesta tai mulla on muutosvastarintaa. Että sitä saatetaan käyttää myös keppihevosena. Mutta sitten jos me ajatellaan myös sitä inhimillistä puolta, niin mitä saatetaan kuulla silloin, kun puhutaan siitä niin kuin ikään kuin nykytilasta. Että hei, että mullahan menee oikein hyvin. Että mä oon käyttänyt tosi paljon aikaa niin kuin nykyisten toimintatapojen opettelua, ja kyllä mä tiedän, miten tämä homma toimii. Eli ollaan mukavuusalueella siinä nykytilassa. Silloin muutokseen lähteminen tietysti ei tunnu hyvältä, jos mä oon niin kuin panostanut tähän nykytilaan ja tunnen, että kaikki on hyvin tässä vaiheessa. On varmaa, että silloin tulee muutosvastarintaa. No sitten muutosvaiheen aikana saatetaan kuulla jotain tämmöistä, että hei, että tämä varmaan menee vaan pahempaan suuntaan ja ennen kuin tämä sitten ikinä voi toimia tämä muutos ja ei mulla ole tähän aikaa panostaa, opetella taas uutta ja että todennäköisesti suunta taas muuttuu ennen kuin tämä on edes valmis. Olette varmaan törmännyt tämän tyyppisiin kommentteihin. Ja sitten kun aletaan olla siellä tavoitetilassa, niin kuullaan jotain tämän tyyppisiä lauseita, että enpä tiedä, että onko tästä niin kuin mulle oikeasti mitään hyötyä ja niin kuin, tämä on mulle tuntematon asia. Miltä asiat sitten näyttää, kun me ollaan, sitten kun tämä oikeasti on valmis. Ja nämähän on ilmaisuja siitä, että sitä muutosvastarintaa on. Ja täältä samalla myös ehkä voi alkaa vähitellen tunnistaa niitä syitä. Mutta me voitaisiin seuraavaksi puhua siitä, että miltä se muutosvastarinta oikeasti näyttää. Että miten me tiedetään ja tunnistetaan, että nyt muutosvastarintaa on ilmassa. Ja ekana mä haluaisinkin oikeastaan kysyä teiltä, eli otetaan se menti taas sieltä esiin ja kirjoittele sana tai pari sun kokemuksia siitä, että miten se muutosvastarinta ilmenee, miltä se näyttää. Mitä kokemuksia, minkälaisia kokemuksia muutosvastarinnan ilmenemisestä sulla on. Katsotaan, mitä me saadaan näkyville. Passiivisuus, vetäytyminen. Mä luulen, että nämä on kyllä Suomessa aika tyypillisiä. Joo, no niin, nyt alkoi tulla hyviä kommentteja sinne. Kelataan vähän tästä eteenpäin. Ei onnistu asenne. Tämäkin taas menee väärin. Kädet puuskassa ja kattovaltiassa, hyvin konkreettista. Kyllä, negatiivisuus, ignorointi, italialainen lakko eli istumalakko, kyllä, kyräilyt, välttelyt, huokailut, näin juuri. Ja sanotaan, että joo, muistan kyllä, tätä yritettiin aiemminkin ja ei tullut mitään. Hyökkäilyä, joo, änkyröintiä.
Taas pakotetaan meitä johonkin ja johdonjuonia. Joo, oli hyvä, että toiset katsoo niinku kengänkärkiä ja toiset kattelee kattolistoja. Kyllä. Huhuja levitetään. Meiltä ei ole kysytty, niin ei haluta. Vau, mahtava määrä. Hyviä huomioita. Joo, sano vaan, Riikka. Niin, ei sanoin vaan sitä, että meiltä ei kysytty. Tätähän kuulee aika paljon, että tavallaan semmoinen osallisuuden puute ja se, että arvostuksestakin puhutaan aika usein. Että tavallaan se vastapuolen kokemus on semmoinen, että meillä ei ole väliä tai näin. Kyllä, just näin. Joo, hei kiitos kun jaoitte ihan loistavia huomioita. Ja itse asiassa nämä on aika paljon, todella paljon linjassa sen suhteen, mitä myöskin tietysti tuolta tutkimuksesta näkee. Ja meillä on tässä ehkä vähän semmoinen humoristinenkin ote siihen, että noita samoja asioita, mitä teiltä tuli, niin me voidaan ajatella, että tämmöisenä pienenä eläintarhakuvana ehkä jotkut on nähnytkin tämän jo meiltä aikaisemmin, mutta tässä on tietyn tyyppisiä ikään kuin eläinhahmoja, jotka tunnistatte, ja varmaan tuohon äskeiseen teidän kommentteihin liittyen. Meillä on se laiskiainen, joka hengailee, liikkuu hitaasti ja jää ikään kuin paikoilleen, eikä liikahda, vaikka tämä on vähän sitä italialaista lakkoa ja passiivisuutta, eikö niin? No sitten meillä voi olla susi, joka pitää kovaa ääntä ja johtaa sitä omaa laumaansa, kerää oman lauman siihen, niin kuin, että hei, me ollaan tätä vastaan ja on äänekäs. Strutsi pistää päänsä hiekkaan. Tämä on varmaan vähän sitä, että katsellaan niitä kengänkärkiä tai kattolistoja tai jätetään ikään kuin huomiotta tämä muutos. Sitten on näitä tämmöistä tunteilua eli äreetä arvaamattomuutta. Meillä on hirvi tätä kuvaamassa tässä ja sitten on näitä itsepäisiä, että en liikahda, teen edelleenkin omalla tavallani, olen omalla tavallani vain tässä näin. Ja pöllö, viisas ja asiantunteva, eli tuo niitä omia viisauksiaan siihen mukaan ja tiedän paremmin ja olen ollut täällä jo 25 vuotta töissä, joten kyllä mä tiedän, miten nämä asiat menee. Sitten on niitä, jotka lähtee suorastaan niin kuin majavamaisesti rakentaa patoja sen esteeksi, sen muutoksen esteeksi. Eli mitä tahansa ikään kuin sen tielle ikään kuin väkisin rakentelemaan, niin se on ehkä tämmöistä majavamaista toimintaa. Ja sitten on nämä, jotka hyökkäilee. Teilläkin tuli tuolta se hyökkäily eteen, eli todellakin tekee ikään kuin jopa vastoin sitten, mitä ollaan odotettu ja lietsoo riitaa ja konfliktia. No joo, tämä on tietysti humoristinen kuvaus tälle asialle ja en halua tätä karnevalisoida ehkä sitten sen enempää, mutta mun mielestä nämä on aika niin kuin kivat sillä lailla, että nämä auttaa meitä tunnistamaan erityyppistä muutosvastarintaa, eli se käyttäytyminen tulee tässä aika hyvin esiin. No sitten kun me katsotaan sitä tutkimusdataa, tämä samat siis löytyy tietysti sitten sieltä tutkimusdatasta, niin ne on kuvattuna tässä sitten vähän tarkemmalle tasolle. Eli silloin kun me puhuttiin siitä laiskiaisesta, niin se on sitä, että ei sitouduta siihen. Ja tuolla tuli myös teidän vastauksissa esiin paljon sitä niin kuin vetäytymistä ja huomiotta jättämistä, tämän tyyppistä laiskiaismaista toimintaa. No sitten on tämä susi, joka kerää sitä omaa porukkaansa, omaa laumaansa sinne ja on tämmöinen negatiivinen, vääristelee asioita ja keskittyy niin ongelmiin ennemminkin kuin mahdollisuuksiin. Välttely näkyy tuossa strutsi-toiminta. Ja nuo prosentit muuten, mitä tuossa näkyy, niin nämä on niitä, mitä tutkimuksesta tulee esiin, että kuinka yleisiä, kuinka niin kuin moni tutkimukseen osallistunut niin kuin mainitsee näitä, että näitä meidän organisaatiossa on näkynyt. Toi tunteilu, joka tuossa hirvi, niin se voi olla myös, paitsi äreitä, niin se voi olla myös ihan surua ja ahdistusta ja turhautumista, jopa masennusta.
Moolin kohdalla se on tosiaan näitä vaikutusta siihen työhön, jolloin alkaa näkyä, että ei tehdäkään vaatimusten mukaisesti, tulee poissaoloja, virheitä, tehokkuus alenee ja niin päin pois. Ja tämä pöllö meillä kuvasti sitä kontrollointia, eli kysymyksiä paljon, pyritään vaikuttamaan tuloksiin, nykytilaa puolustellaan ja niin edespäin. Majavasta todettiinkin jo, että se on sitten näitä tekosyitä, vastatoimia, vastustajien värväämistä ja salailua. Ja se hai oli niitä hyökkäyksiä, eli mielenosoituksellisuutta. Siellä on sitä passiivis-aggressiivisuutta ja jopa sitten aggressiivisuutta ja sabotointia. Mutta nämä on niinku tämmöisiä ilmenemismuotoja, ja näähän meille kertoo sen, että nyt meidän täytyisi oikeasti reagoida, meidän täytyisi tehdä jotain. Ja seuraavaksi käytetäänkin aikaa siihen, että puhutaan siitä, että mitä meidän kannattaa tehdä, kun me aletaan huomata, että muutosvastarintaa on. Eli miten me käsitellään sitä muutosvastarintaa? Itse asiassa me ei jäädä odottelemaan sitä, että se muutosvastarinta nostaa päätään, vaan meillä on 2 väylää, joista ensimmäinen on se, että me pyritään tässä, kun me tehdään hyvää muutosjohtamista, niin ennaltaehkäisemään sitä muutosvastarintaa. Eli me mietitään, mitä se voi olla, ja suunnitelmallisesti ja juurisyihin puuttuen niin tehdään hyvää muutosjohtamista. Kenen hommana tämä on? No se muutospäällikkö tai muutostiimi erityisesti ottaa tästä silloin vastuun. Sitten meillä on toinen väylä, ja se on sitä reagoimista siihen muutosvastarintaan. Eli käytännössä tämä ennaltaehkäisy tehdään mahdollisimman aikaisessa vaiheessa siinä muutoshankkeessa tai projektissa, ja tämä kakkosväylä otetaan käyttöön silloin, kun tunnistetaan, että nyt sitä muutosvastarintaa vielä on, tai se nousee siellä käytäntöön viennin aikana. No tämä kakkosväylä, niin kuka sen tekee? No päävastuullinen periaatteessa ja pääosin siis pitäisi olla esihenkilö. Ja nythän tämä tietysti tarkoittaa sitä, että esihenkilöllä pitäisi olla myös kyvykkyys tähän näin. Käyttää hyviä käsittelykeinoja silloin, kun sitä vastarintaa ilmenee. Mutta puhutaan ensin tästä ykkösväylästä. Hankaluus on se, että se suurin vastustus ilmenee siellä ikään kuin toteutusvaiheessa, silloin kun me tehdään käyttöönottoa ja aletaan ihmisiä kouluttaa niin päin pois. Ei vielä kovin aikaisin, ja se aiheuttaa sitä, että meillä on vähemmän aikaa käsitellä ja lieventää sitä muutosvastarintaa. Sen takia meidän pitää olla proaktiivisia ja lähteä jo mahdollisimman aikaisessa vaiheessa miettimään, että mistä se muutosvastarinta voi tulla. Me voidaan tehdä tietysti niin kuin kyselyitä ja arviointeja varhaisessa vaiheessa, ehkä järjestää infotilaisuuksia tai jopa työpajoja ja sitten haastatellaan eri sidosryhmiä. Tuossa on freudilainen kirjoitusvirhe näköjään, sidostyhmiä, tarkoitin tietysti sidosryhmiä, pahoittelut siitä. Mutta joo, että nämä haastattelut itse asiassa on yksi niin kuin mun lempikeino, jolloin meidän ei tarvitse suurisuuntaisesti vielä tehdä mitään, mutta me aletaan kuulla sieltä ihmisiltä, että mitä siellä eri kohderyhmissä voisi ihmiset tästä muutoksesta ajatella tai mitä muutosvastarintaa se voisi herättää. Eli käytännössä on niin, että tämä ykkösväylä on sitä, että me tehdään erinomaista muutosjohtamista, koska erinomaista muutosjohtamista on se, että me mietitään jo aikaisessa vaiheessa, mitä muutosvastarintaa voi tulla ja tehdään toimenpiteitä, millä sitä lievennetään ja vähennetään. Eli okei, millä nimellä tätä kutsutaan, mikä tuossa keskellä lukee? No se on siis muutosjohtamista. Eli tämä oli vähän niin kuin yksinkertainen juttu sinänsä, mutta hyvään muutosjohtamiseen, siihen muutosjohtamisen prosessiin kuuluu se, että me mietitään jo heti niin kuin hankkeen tai projektin alusta pitäen, että mitä muutosvastarintaa on kenties odotettavissa. Eli mahdollisimman tehokasta muutosjohtamista jo alusta pitäen. No nyt me tullaan myös siihen, että tietysti tämä ProSci-metodiikka on juuri se väline, jolla me sitä muutoksen inhimillistä puolta johdetaan. Ja tämän keskiössähän on se Adkarin
ProSign ADKAR-malli, joka kuvaa sitä, että miten muutos yksilötasolla tapahtuu. Ja tämä on itse asiassa avain siihen, että me myös pystytään tunnistamaan sitä muutosvastarintaa. Kun me ymmärretään, miten muutos yksilötasolla tapahtuu, me ymmärretään silloin syvällisemmin ja paremmin sitä, mistä se muutosvastarinta kulloinkin johtuu. Eli se auttaa meitä tutkimaan sitä juurisyytä. Ja tosiaan niille, jotka ADKARia ei kenties vielä tunne, niin ne on siis 5 elementtiä, jotka yksilön pitää saavuttaa, jotta se muutos voi tapahtua ja että siitä muutoksesta tulee pysyvä. Ja nämä elementit saavutetaan järjestyksessä. Ensimmäisenä tulee tietoisuus siitä, miksi tämä muutos tarvitaan ylipäänsä. Sen jälkeen pitää saavuttaa halu lähteä siihen muutokseen mukaan, tehdä se oma henkilökohtainen päätös siitä, että joo, mä lähden tähän mukaan, annan tälle tukeni. Vasta sen jälkeen me voidaan antaa ihmisille tietoa, eli panna heitä vaikka koulutukseen ja kertoa, että näin jatkossa meidän pitäisi tai sinun pitäisi toimia. Ja tämän tietojen jälkeen pitää antaa mahdollisuuksia harjoitella, antaa valmennusta ja niin päin pois, jolla saavutetaan ne oikeat käytännön taidot myös sitten toimia uudella tavalla siinä muutoksen tapahtuessa. Ja vielä tarvitaan 5. elementti viimeisenä, eli sitä muutosta pitää vahvistaa, että siitä tulee pysyvä. Tähän ADKARiin liittyy sitten tämmöinen termi kuin estepiste tai barrier point, joka on ensimmäinen näistä 5 elementistä, joka ei ole riittävällä tasolla ja estää sitä muutosta etenemästä. Ja kun me tunnistetaan tämä estepiste, niin silloin me päästään kiinni siihen kaivamaan ikään kuin sitä juurisyytä esiin. Me tunnistetaan, tällä henkilöllä, niin kuin tuossa kuvassa me nähdään, että toi tietoisuus, awareness on matalalla tasolla. Se on ensimmäinen elementti, joka on riittämätön, jolloin me voidaan todeta, että siihen meidän pitäisi laittaa fokus. Miksi tällä henkilöllä ei ole tietoisuutta vielä riittävästi? Okei, hänelle ei ole kerrottu, meillä on viestitty tarpeeksi sitä tai niin päin pois, jolloin meidän pitää panna fokus siihen, että hänelle tulee tietoisuus siitä, että miksi tämä muutos tarvitaan. Ja muistakaa, työntekijöiden tärkein muutosvastarinnan syy on tietoisuuden puute siitä, miksi tämä ylipäänsä tämä muutos tarvitaan. Eli ADKAR auttaa tunnistamaan tosi hyvin sitä syytä. Ja tämä tietysti pätee, vaikka tämä on henkilökohtaisen muutoksen malli, eli varsinaisesti yksilötason asia, niin silti tämä auttaa myös sitten siellä niin kuin kohderyhmissä, että missä keskimäärin esimerkiksi ihmiset on, niin tunnistaa sitä. Hei Teppo. Joo. Nopea kysymys. Miten sitten, me ollaan puhuttu nyt työntekijöistä, me ollaan puhuttu esihenkilöistä, niin onko tämä vaan niinku työntekijöiden asia, tämä vastarinta tai mitä huomioidaan, vai voiko tämä olla myös siitä esihenkilöille? Mainio johdatteleva kysymys, Riikka tietää varsin hyvin tämän, että kaikkein muutosvastarintaisin ryhmä keskimäärin organisaatiossa on keskijohto ja esihenkilöt. Eli hyvä nosto, todellakin on tärkeä asia, että ne esihenkilöt saadaan siihen mukaan ja se keskijohto, ja siihen pitää panna todella paljon fokusta. Ja sitten tietysti heidän esihenkilönsä on ehkä se ensimmäinen, jonka pitäisi sitä muutosvastarintaa käsitellä. Mutta että tietysti silloin, kun me tehdään sitä hyvää muutosjohtamista jo projektin alusta pitäen, niin tämä todellakin pitää huomioida, miten me saadaan ne keskijohto- ja esihenkilöt mukaan varhaisessa vaiheessa. Loistonosto. Kiitos Riikka. Ja toi on minusta tosi tärkeää ainakin, mitä itse olen huomannut projekteissa tai hankkeissa, mitä teen, että monesti ajatellaan, että ne on ne työntekijät ja tiimiläiset, jotka on muutosvastarintaisia, mutta monesti siellä esihenkilötasolla, että heillä ei ole tietoja ja taitoja ja siellä on paljon asioita, joita on jätetty tekemättä, joten heillä ei ole niin sitä kykyä sit myöskään olla oman tiiminsä tukena ja tuoda heille asioita tiedoksi, joita tarvitsevat, jotta se muutosvastarinta niin sanotusti voitetaan. Kyllä, joo. Et sikäli todellakin vaatii sitä suunnitelmallisuutta heti sieltä niin kuin hankkeen alusta pitäen ja pitää olla suunnitelma siitä, että miten me otetaan se keskijohto ja esihenkilöt mukaan, koska sitten jos heidän taas pitäisi käsitellä niiden työntekijöiden muutosvastarintaa, niin heillä pitää olla siihen tosi hyvät valmiudet.
Ja nyt jos me tullaankin sitten tähän niin kuin kakkosväylään, että jos ensin ykkösväylässä varhaisessa vaiheessa projektia me ennakoidaan ja aletaan niin kuin miettiä, että millä toimenpiteillä me saadaan sitä muutosvastarintaa taltutettua tai vähennettyä ja lievennettyä halusta pitäen, niin sitten tämä kakkosväylä on silloin, kun me käytännössä jo viedään sitä muutosta käytäntöön ja sitten sitä muutosvastarintaa siellä edelleen ilmenee. Ja oikeastaan siihen tarvitaan keinovalikoima. Ja jos me saadaan esihenkilöille ymmärrys siitä, että mitä mä voin tehdä, miten mä voin reagoida, kun mä tunnistan, että hei, nyt selvästi täällä mun tiimiläisellä on sitä muutosvastarintaa, niin miten mä reagoin? No, tyypillinen reaktiohan nykyään, jos ei ole niin kuin kyvykkyyttä ja organisaatiossa ei ole panostettu muutosjohtamiseen, niin se tyypillinen reaktio muutosvastarintaan esihenkilöllä on joko se, että hän sanoo, että tämä on niin kuin pakko tehdä, tai sitten ehkä yleisempi varmaan on se, että tämä ei ole mun juttu, että mä jätän tuon huomiota, että kyllä se siitä vähenee itsekseen. Mutta sitten kun me tehdään tätä tosissaan ja halutaan, että se muutos todella onnistuu, niin me pitäisi saada ne esihenkilöt hoitaa se oma hommansa, eli tekee se oma muutosjohtamisen roolinsa. Ja Prosan tutkimusten mukaan esihenkilöillä onkin 5 tärkeää roolia kaiken kaikkiaan muutosjohtamisessa. Ikään kuin sen päivittäisjohtamisen lisäksi silloin, kun on joku tietty muutoshanke meneillään. Ja me kutsutaan niitä lyhenteellä Clark, ja ne tulee noista sanoista, mitkä tuossa näkyy. Ensimmäisenä on se viestijän rooli, eli communicator, viestiä siis omalle tiimille siitä, että no miksi tämä muutos tarvitaan, miksi tarvitaan nyt, mitä voi tapahtua, jos me ei tätä oteta käyttöön, ja mitä tämä tarkoittaa meidän tiimille ja niin edespäin. Toimia sitten myöskin yhteyshenkilönä sinne projektin tai muutostiimin suuntaan, eli kertoa, miten nämä asiat meillä otetaan vastaan. Toimia itse puolesta puhujana, se on tuo advocate, eli näyttää esimerkkiä, että hei, mä haluan, että tämä muutos onnistuu, tämä on meille tärkeä juttu, meidän on syytä ottaa tämä asia vakavasti. Ja sitten tulee tuolla 4. tämä muutosvastarinnan käsittelijän rooli. Ja sitten vielä on tämä coachaus. Ja tietysti toi R on nyt se, mistä me tänään erityisesti puhutaan. Tuo coachaus tarkoittaa sitä, että varmistetaan, että ne käytännön taidot tulee niille ihmisille, jotta se muutos oikeasti tapahtuu. Mutta joo, otetaanko vielä tähän mentiin tämä esimiesnäkökulma, kun tämä nousi hienosti tässä esiin, niin mikä on sun mielestä suurin haaste lähiesimiehille sen muutosvastarinnan käsittelyssä? Kirjoittele muutama sana tai lause. Mikä on sun mielestä tärkein tai suurin haaste lähiesimiehille? Joo, kiire ja ajan puute nousee, tiedon puute. Ei ymmärrä, että tämä muutosvastarinnan käsittely on osa johtamistehtävää. Ei ymmärrystä, epävarmuutta, osaamattomuutta. Joo, puuttuu halu muutokseen, ymmärryksen puutetta. Ei myöskään saa omalta esihenkilöltä tukea muutokselle. Tuo on tärkeä. Halu pitää omat tiimiläiset tyytyväisenä, eikä halu sikäli niin kuin ikään kuin lähteä haastamaan sitä. Joo, just näin. Eli valuu ikään kuin ihan niin kuin niiden työntekijöiden asemaan siellä. Oma vastarinta, todella tärkeä asia. Uskallus kohdata henkilöstön tunnevyöryä. Joo, just näin. Ei oteta vastuuta siitä muutoksen vaikutuksesta. Liian yksin. Kukaan ei auta, kukaan ei ohjaa, että mitä pitäisi tai mitä voisi tehdä. Joo, erinomaista. Kiitos kun jaoitte. Tässä on erinomaisia asioita ja täällä on just myös tämä tiedon puute, että ymmärtää ylipäänsä sen, että tämä on mun homma.
ja että miten mun pitäisi sitä muutosvastarintaa. Eli ei ole keinoja käsitellä muutosvastarintaa, ja sen takia ehkä seuraavaksi haluaisinkin näyttää muutamia, tai sanotaan, että tutkimuksesta jälleen kerran tulee se, että 10 hyvää, 10 parasta keinoa muutosvastarinnan käsittelyyn, ja me ei sukelleta näihin nyt yksityiskohtaisesti, mutta tämä on erinomainen lista siihen, että mitä voi tehdä silloin, kun sitä muutosvastarintaa nousee. Periaatteessa nämä keinot pitäisi olla siellä esihenkilön niin kuin keinovalikoimassa. Ensinnäkin se esihenkilön pitäisi ymmärtää, että tämä on mun homma, viedä tätä muutosta eteenpäin omalle tiimilleni, eli muutosjohtaa, ja mun homma on käsitellä se muutosvastarinta, eli yksi näistä Clark-rooleista, se muutosvastarinnan käsittely kuuluu minun vastuulleni. Ja sitten, kun mulla on keinot, mulla on osaaminen siihen, niin silloinhan me päästään parhaisiin mahdollisiin tuloksiin. Ja näitä keinoja me tietysti sitten valmennetaan esihenkilöille, jotta he pystyvät oikeasti näitä hyviä keinoja käyttämään. Tämähän lähtee tietysti sieltä, että ylipäänsä kuunnellaan ja ymmärretään ne vastalauseet. Usein jo pelkästään se voi poistaa muutosvastarinnan, kun tulee tunne kuulluksi tulemisesta. Eli sieltä se lähtee. Ja sitten nämä vakavoituu, nämä keinot, kun mennään tuonne numeroista pidemmälle. Mutta ei sukelleta tarkasti näihin nyt tässä, siihen meillä ei ole nyt aikaa. Mutta kaiken kaikkiaan kyse on siitä, että meidän pitäisi muuttaa sitä asennoitumista muutosvastarintaa ja pitäisi saada ne muut roolit käsittelemään sitä muutosvastarintaa ja meille niin kuin muutosjohtamisen ammattilaisina ne esihenkilöt on se yksi tärkeimmistä käsikassaroista, jotka meidän pitäisi saada, koska kukaan muu ei pääse siihen yksilöön kiinni. Jos me tehdään isossa organisaatiossa muutosjohtamista, niin ei me muutosjohtamisen ammattilaiset, muutospäällikkö ja muutostiimi niin päästä jokaiseen yksilöön kiinni. Meidän reitti yksilöön menee sen esihenkilön kautta. Ja silloin kun me saadaan ne esihenkilöt ymmärtämään tämä oma muutosjohtajansa roolinsa, annetaan heille välineitä käsitellä sitä muutosvastarintaa, niin silloin alkaa tapahtua. Ja silloin me oikeasti päästään sen muutosvastarinnan yli. Eli, ja hei, saanko mä pakko sanoa tähän niin kuin nopea kommentti, että ja jotenkin itse mietin sillä tavalla, että en tiedä, joku fiksu joskus sanonut näin, että jokaisen johtajan menestys syntyy toisten käsien kautta. Jos miettii tätä muutosvastarintaa, niin ja tämän päivän menoa ja meininkiä, jos katsoo tätä taloutta ja muuta, niin esihenkilöllä on ihan jäätävän suuri vastuu ja moninaiset roolit. Ja sitten toisaalta se, että miten saada ne omat tiimit toimimaan niin kuin mahdollisimman hyvin. Niin jotenkin mun mielestä toi lause kiteyttää sen tosi hyvin ja ainakin itse olen pohtinut sen merkitystä aika paljonkin. Mutta ehkä haluaisin nostaa tässä vaan tämän kommentin, joka toimii mun mielestä aina ja semmoisen aika hyvänä kimmokkeen. Joo, tosi hyvä. No joo, mikä se on se asennemuutos, mikä meillä pitäisi sitten tapahtua? Et miten meidän pitää uudella tavalla asennoitua tähän muutosjohtamiseen, niin mennään siihen seuraavaksi. Tässä on muutamia nostoja siihen liittyen. Eli me helposti ajatellaan, että joo, kaikkien on pakko muuttua. Ja silloin me tullaan semmoiseen niin kuin pakottamisen moodiin. Mutta itse asiassa meidän pitäisi ajatella, että hei, kaikilla on valinnan mahdollisuus sen muutoksen suhteen. Tämähän kuulostaa silleen, että hei, miten niin? Mutta kun me ajatellaan sitä niin, että me autetaan tekemään se valinta ja ohjataan sitä oikeaan suuntaan, niin silloin ihmisille ei tule pakotuksen tunne. Ja silloin meidän on helpompi saada heidät myöskin mukaan. Ja sitten tietysti, jos lopulta mikään ei auta, niin sitten voi todeta, että jopa tiet eroaa. Mutta se on ihan tietysti niitä aivan viimeisiä keinoja käsitellä muutosvastarintaa, on sanoa, että no, jos ei tämä maistu, niin sitten meidän tiet eroaa. Se on viimeinen niin kuin keino tietysti. Mutta meidän ei pidä ajatella, että muutosvastarinta osoittaa, että nyt muutos on poissa raiteelta, että nyt menee huonosti, vaan enemmänkin se kertoo siitä, että me saadaan huomiota. Tämä muutos kiinnostaa ihmisiä, ja sehän on niin kuin hyvä juttu. Eli jälleen kerran ajatellaan toisin. Ja
se, että me ajatellaan sitä vastarintaa kielteisenä reaktiona, joka vaan pitää voittaa, poistaa tai minimoida, ei ajatella niin, vaan otetaan se myönteisenä tilaisuutena kuunnella, ymmärtää ja vastata siihen. Se on ikään kuin meidän velvollisuus sitten. No, me kuullaan kaikki paljon, että joo, me tiedetään, että toi ja toi on tosi muutosvastarintainen aina, että se on vastarannan kiiski, ja sitten meillä on niin kuin alivaltiosihteerin muutosvastarinta, sketsiä ja kaikkea, että me niin kuin nimetään helposti ihmisiä muutosvastarintaisiksi, mutta itse asiassa meidän pitää nimetä vain se käyttäytyminen, että me tunnistetaan, nyt ihmiset käyttäytyy, tai toi ihminen käyttäytyy muutosvastarintaisesti, jolloin se on meille signaali, että meidän pitää reagoida. Pitää oikeasti niin kuin tehdä jotain. Sitten on tyypillistä, että me mitätöidään muutosvastarintaa ilmaisevat ihmiset, että me tuomitaan tai syytetään, ja tämähän liittyy tuohon edelliseen, että me nimetään ihmisiä vastarintaisiksi, me tuomitaan heitä ja niin päin pois. Päinvastoin, meidän pitäisi osoittaa arvostusta niille ihmisille, että reagoidaan uteliaasti, empaattisesti, kuunnellen, ja että me otetaan se asia tosissaan. Me saadaan ihan toisenlainen vastine silloin ihan varmasti myös niiltä ihmisiltä. Meidän ei myöskään pidä ajatella, että se ratkaisu sinällään, eli se muutoksen tekninen puoli, on riittävä resepti onnistuneeseen muutokseen. Tämä on valitettavan usein ehkä, jos me ajatellaan ylintäkin johtoa, niin ajattelee, että se, että meillä on tosi hyvä ratkaisu, niin sehän myy itsensä. Ei, se ei riitä, vaan siihen onnistuneeseen muutokseen tarvitaan se oikea ratkaisu totta kai, mutta myös, että me saadaan ne oikeat ihmiset sitoutumaan siihen muutokseen. Eli ihmisten sitoutuminen pitää saada. Ja silloin meidän pitää se muutosvastarinta myös käsitellä. Ei enää ajatella, että miten me hallitaan sitä muutosvastarintaa, vaan miten me rakennetaan niitä valmiuksia niin muutoksiin. Se on parempi ajattelutapa. Eli tämmöistä niin kuin ajattelutavan ja suhtautumisen, asennoitumisen muutosta suosittelisin, että me ei ajatella enää sitä muutosvastarinta-sanaakaan negatiivisena, vaan se on neutraali sana, se on luonnonlaki, että sitä muutosvastarintaa ilmenee ja meidän vaan pitää ottaa se tosissaan, ottaa ihmiset tosissaan ja käsitellä sitä muutosvastarintaa tehokkaasti. Ja sille on 2 väylää. Ennakoida, tehdä hyvää muutosjohtamista alusta pitäen ja sitten käsitellä sitä viisaasti ja tehokkaasti, kun sitä vielä sitten ilmenee. Kaiken kaikkiaan tutkimusdata kertoo, miten vahva korrelaatio sillä muutosjohtamisen tekemisellä ja onnistumisella on. Se on suoraan ne tavoitteiden saavuttaminen kiinni siitä, että miten me tehokkaasti me johdetaan sitä muutoksen inhimillistä puolta. Ja tämä data kertoo meille, että jos me verrataan sitä, että me tehdään heikkoa tai olematonta muutosjohtamista, tai niitä projekteja, jos tehtiin heikkoa olematonta muutosjohtamista, niihin, joissa tehtiin tosi vahvaa erinomaista muutosjohtamistyötä, niin todennäköisyys onnistumiselle on jopa 7-kertainen, kun me tehdään sitä vahvaa muutosjohtamistyötä. Hyvä uutinen on se, että me siirrytään jo niin kuin heikosta edes kohtalaiseen, me nostetaan onnistumisen todennäköisyyttä 3-kertaiseksi. Meillä on muutama minuutti vielä aikaa, tässä 5 minuuttia, 6 minuuttia aikaa ottaa kysymyksiä, kommentteja, joten nyt on aika sille ja katsotaan, onko siellä meillä tuonne chattiin jo tullut jotain. Eli mitäs sieltä löytyy? Kato, onko sulla Riikka se chatti, jossa pystyt sieltä vaikka noukkimaan, mitä tuli sinne? Joo, eli täällä Juha Auviselta tuli kysymys vastarinta mahdollisuutena muutoksen suunnittelussa. Mitä heikkoja signaaleja ja muutoksen pointteja voimme ottaa mukaan vastarintakommenteista? Miten erottaa änkyröinti todellisista kehitysehdotuksista? Joo, en mä tiedä. Mun mielestä niin kun, pitäisi tietysti pystyä silloin ikään kuin arvioimaan, käyttää ehkä sitä adkaria siinä apuna, että
mistä se on kiinni? Että onko se ensin siitä, että tietoisuus, miksi ylipäänsä tätä muutosta tarvitaan? Vai onko se halu, onko se tiedot, taidot? Eli käyttää sitä adkaria ensin ikään kuin sen, jos me päästään siihen yksilöön kiinni, siihen änkyröivään yksilöön, niin mistä se johtuu? Eli keskustellen tunnistaa ensin se estepiste, barrier point. Sen jälkeen miettiä ja tunnistaa, että mikä se on se juurisyy tämän henkilön änkyröinnillä. Mutta ehkä kysymys oli varmaan myöskin, että muutoksen niin kuin suunnittelussa, niin mun ohje oikeastaan siihen muutoksen suunnitteluun on se, että me tietysti osallistetaan ihmisiä mahdollisimman hyvin sen muutoksen suunnitteluun, ja sitten kun siellä yksilöitä änkyröi, niin sitten me käytettäisiin sitä adkaria tunnistaa sen niin kuin muutosvastarinnan lähde ja juurisyy. Joo. Ja täällä oli toinen kysymys, tai ehkä enemmän kommentti, että motivoidunko itse tästä projektista muutosjohtajana. No tästähän vähän jo oli puhetta, ja tämähän on niin kuin tosi tärkeä pointti. Eli jos ei ole itse mukana ja ei usko, niin se aika usein myös näkyy. Ja tämähän on varmaan monelle tuttu, että on se sitten henkilökohtaisessa elämässä tai sitten siellä työelämässä. Ja täällä oli sitten vielä jatko, että jos en tai vain osittain, miten se näkyy omassa muutosjohtamisessani ja vastarinnan käsittelyssä. No, ehkä just tuossa tavallaan vastasinkin jo tähän osittain. Eli sitten jos ei ole itse mukana koko sydämellä tai edes puolella sydämellä, niin silloin on vaikea myöskin vakuuttaa muita. Ja tässä sitten tietysti muutospäällikkö on mahdollista saada jeesiä tai tunnistaa, että mitä tarvitaan lisää. Mitä tarvitsen lisää, jotta voin olla onnistunut. Ja mitä tarvitsen lisää, jotta voin seisoa tämän muutoksen takana. Ja toisaalta aina, varsinkin työelämässä, niin kaikki muutokset ei ole sellaista, mihin voi vaikuttaa. Että sitten toisaalta niin pitää ehkä myös nähdä se muutos ehkä välttämättömänä, joka sitten vaatii sen oman mindsetin myöskin ehkä linjaamista ja balansoimista niin, että päästään eteenpäin, joka voi olla silloin sen yrityksen etu. Teppo vastasin tuossa sama. Totta kai. Tosi hyvä. Ja mä itse kanssa pohdin sitä, että tuossa tulee kaksi asiaa mulla mieleen. Toinen on se, että on mieletön mahdollisuus ruveta itseänsä analysoimaan, eli tunnistaa ensin, missä itse on adkarilla, ja tunnistaa se oma juurisyy siitä muutosvastarinnalle, ja miettiä, että miten mä voin sitä käsitellä, kenen tukea mä tarvitsen siihen, että mä pääsen sen muutosvastarinnan yli. Se on niin kuin yksi asia. Toinen on se, että toisaalta myös ottaa itsensä niin kuin ammattilaisena tässä näin, että okei, huolimatta siitä, että mä en itse ehkä kannata tätä muutosta, niin mä ammattilaisena vien tätä silti eteenpäin, koska se on mun työ. Niin. Näin mä sitä ajattelen. Joo. Ja hei, täällä tuli vielä yksi tosi hyvä kysymys Ristolta. Jos yleisin syy muutosvastarinnalle oli tietoisuuden eli awarenessin puute, onko keskijohdolla sama barrier point awareness vai jokin muu? Joo, no, siellä oli tosiaan se tärkein syy keskijohdon ja esihenkilöiden muutosvastarinnalta, tai yleisin syy oli ne kulttuuriset asiat. Eli koetaan, että ikään kuin kulttuuri estää sitä muutosta tapahtumasta. Ja silloin se voi olla, se barrier point löytyy hyvinkin kuitenkin vielä siitä just näitä tietoisuudesta, että ikään kuin se yrityskulttuuri tavalla tai toisella estää sitä, että mulle se tietoisuus ei niin kuin mene kaaliin, että miksi tämä muutos ylipäänsä tarvitaan. Mutta sitten että se vähän riippuu siitä, että mikä se kulttuurinen syy on. Mutta tosi yleinen syy on se, että ei ole tietoinen siitä, että miksi tämä muutos ylipäänsä tehdään. Että kyllä se pätee sillä lailla tuonne keskijohtoon ja esihenkilöihin myös totta kai se barrier point. Mutta muistetaan, että tämä on myös sitten aina tosi yksilöllinen asia ja sitten se voi lopulta se niinku juurisyy voi olla jopa niinku siellä kotioloissa. Et mulla on kotona semmoinen tilanne, että mä en pysty ottaa vastaan. Eli nämä on tosi yksilöllisiä nämä syyt sinänsä. Hei, kello tuli puoli. Olisi tosi kiva jatkaa vielä keskustelua ja niin päin pois, mutta nyt meidän täytyy lopetella. Täällä oli tosi hyvä. Kiitos, että olitte mukana. Kivoja kommentteja tuli myöskin ja kiitos, että osallistuitte. Pidetään yhteyttä ja nähdään taas uudestaan. Moi moi. Yes, ciao munkin puolesta.